irti, mä saatan ehkä laittaa ne tohon. Tuo on vähän vaikea paikka, tuossa on Crossfire TX 600. Kortteja tullu aika taas, ei joku sanonut. Kuulostaa ei pitää olla. Jännittely sitä tulee. Mitäs se ottaa kiinni? Tuo on johduri. Onko tämä nyt tarkkaa suunnittelua? Sopiiko tämä nyt tänne ollenkaan sisältänä? Mikä se nyt ottaa kiinni? Ilman ottaa Crossfire-kin. Tää on surkettaa. Lähtee helpoa irti. Pari kertaa lähtenyt jo. Kiskoihin työntää. Johonkin päätää. Kaikki päätää. Tässä kun tämä kotelon paskin puoli on. Mikä kun tota vähän vääntää. Sitten pihdeenä. Vittu kun niitä työkoulutusta lähellä. Raskas pakki. Raskat työt. Onko liian järeä ja Virtalahti? Pitäisikö vähän piilota sinäkin saatana? No nyt se meni suoraan. Kyllä se vaan tällain tulee. Sitten ne ruuvit oli tässä. Mun järjestä oli. Missä siellä ne minuutit menee? Oi vittu, mutta loppuu tääkin kortti sitten. No ei se mitään. Koitetaan tämä tehdä. Sitten niin. Ruuvit kiitos taakse ja niin poispäin tänne näin. Kodin saapresti huonosti tilaa. Huonot messit ei vedy tukaa. Noin, nyt on ruuvi kiinni. Sitten tätä johtoja ruvetaan sommittelemaan. Katsotaan se SSD-revy tuohon. Joo, tätä isoa mä lähden täältä koittaa pujottelee vaivattomasti, ettei mikään rasitus lähtisi irti. Tarvitsis taas katsoa. Niin vittu, sekin on tommonen saatana lötkö. Voihan lötkö. Ei. Uutuuden nafke. Ei täällä ole minkäänlaista tukea. Ei oo, ei oo, ei. Se on vaan sellainen tunne, että joku tulisi soittaa ovikelloa. Ilta hommina mä tätä askel suunnitellut. No joo, perkele sitten. Vittu, tuokin näitä kortteja, saatana. Vitun kortteja, onks tämä liian paksu? Tuon taakse pitäisi saada joku saakka, niin että mä voin painaa. Levy kaipuu liikaa. Voi vittu, tässä tuntuu taas yhtään mitään. Meni se, mutta se kyllä oli riskillä. Toivottavasti se ei ole pintaliitos osia. Vähän nifkeä harja kova. Päätänsä kammata.
ja valolla kattoo. Kaikki tää on koko paskana kuoleen. Ylhäältä auki vielä. Voi. Ja voi, näyttää tuolla noin muistipaikat kivassa paikkalaisena, että joutuu vähän siirtämään. Olisi varmaan vielä vittumaisempi paikka kuin tuo toinen kone. Mikä täällä, semmoinen saatana keinomaa taso tuo perkele. Sirjallis 5-tonnisen alla. Toi saakeli metallipöydän alune. Vittu. Se on siis päällä, saatana. Vittu. Nyt se on niinku kiinni. Ei se ole nipsahtanut vielä. Tää on kiinni vielä paremmalla. Ei se oo katoa, jos siinä katoa vähän tonne. Tehdään tää vähän parempi osia. No niin, siinä mitään. Nyt tuohon näyttäisi jäävän tuohon tilaan, niin mä mittasin tuossa. SSD-levy, niin... Mä pistäisin tohon UV-in. Sitten tohon toiset viereen. Tossa on toi mutkaliiti. Mutta mahtuuko tää nyt aikuu järkevästi, ettei se ole rasituksena. Mä pistäisin se tälläin päin. Sitten se ei joutu niin paljon rasituksena. Sen saa sielläkin vielä vaihdettua. Semmosta suunnittelen siihen. Tai siinäkin kehut löytyy, mutta ei jaksa hakea, että se on kaikkea muuta rahaa menoa. Laitetaan nyt tollain. Pikkusen edisty. Yes. Joo, mä pikkusen lähdin hivistelemään nyt tuossa kiinnityksellä. Mä pistin tota noin niin... 5 plus 12 virta. Korjaan emolla. Emolevylle. Mites päämäärässä nyt sitten olisi? Tuonne. Sitten kortille 2 lisävirtaa, tykkikortti. Sitten mä pysin lyömään ne kovalevylle virtaa. Ja tässä on enää kuin yksi mulla enää. Yksi enää ja näitä on 2, yksi on tuolla, vaan teitä asemia tarvitaan lisää, mutta. Jos, nämä on moleksia ja näitä ei nyt tule varmaan toiseen käyttöön. Jos mä otan tähän, no suurin piirtein, niin jos se SSD-levy on tuolla takana, niin se ei yritä tuonne taakse sitten, jos mä laitan sen johdon takia menee, ettei tule mutkia. Tässä tuli nyt ongelmia, että mitenkä mä laitan nämä loput sitten. Loput sitten, joo. Voihan kakka homma tuottaa pään tuskaa. Siellä se on. Pään tuskaa joka hetki jotakin uutta. Kun siinä on virtalähdejä eri lailla, niin joutuu ihmeeksi. Mä mietin, että vedänkö mä tämän piuhan täältä näin kiertä, mutta siihen menee matkaa. Että mitä suorempaa, niistä parempi. Suorat liikkeet. Voi vittu. Ja muistikorttia 2. Sitten loppuu tämän koneen projektivideot. Eli keksin nyt 2 jotakin. No keksitään niin jotakin. Tää on ollut ja lämpiä edelleenkin. Ja akkuja lataataan ja... Se oli 9.70 kun mä aloitin ja... Se on mennyt 4 tuntia. Että hitaasti nousee.
että jos mä teen tähän purun välillä ja jollakin tuulettimella ja... Joo. Siinä on katkaisijat puuhaltimien nopeudelle ja... Siinä olisi vielä integroitu kortti ja integroitu toki ulostulo. Mutta täälläkin on sitten kahta erilaista. Tuossa lisää USB:tä kiinni. Lisälaitteita tulee. Yhdessä on... Mitä mä kattelin? Plus 2 USB 3 ja ynnä muuta. On se vaan hieno. Ei se mitään. Jatketaan. Se näyttää jo koneelta. Se on jätkät kuule kone. Tykkii kone.